Elisabeth Eberl heitti ensimmäisenä 54.09 ja on kilpailun kakkosena. Ennätyssä tällä naisella on 57.04 ja kauden paras 55.58. Ja nyt kyllä lähtee toisen kierroksen heitto pitkälle ja hyvässä asennossa. Ja itävaltalainen heittää niin pitkän heiton, että hän heittää ilman muuta yli tämän B-rajan 59 metriä. Ja näin ollen sitten itävaltalainen ainakin tämän heiton perusteella nähdään kisakoneessa. Heitto on sen verran pitkä tosiaan, että se kantaa jopa yli 60 metriä. Se kantaa 60.07 ja Elisabeth Eberl heittää oman ennätyksensä. 3 metrillä, että aikamoinen suoritus kisarajaa. Hän varmasti täällä viimeisenä päivänä on ollut hakemassa. Ja 60.07 alkaa olla niillä havinoilla, joilla yleensä on MM-finaaliin sitten karsinasta selvitty. Sama pitäisi pystyä toistamaan.